Juhannus on keskikesän ja valon juhla, jota vietetään kesäkuun 26. päivänä. Sitä juhlitaan sekä luonnon- ja kesäpäivän seisauksen että kirkollisen perinteen, Johannes Kastajan syntymä, kunniaksi. Mökkeily ja luonto. Moni suuntaa kaupungista mökille, luonnon helmaan ja vesistöjen äärelle. Saunominen ja uiminen. Kesäyön sauna ja vihtominen Koivuvihdalla ovat olennainen osa juhannusta. Juhannuskokot. Rannoilla poltetaan isoja kokkoja, joiden alkuperäinen tarkoitus oli karkottaa pahoja henkiä. Ruoka ja juoma. Grilliruoka, uudet perunat, kalaruuat ja kesän marjat ovat juhlapöydän vakiokalustoa. Koristelu. Koti ja mökki koristellaan usein tuoksuvilla koivunoksilla. Juhannustajat. Kansanperinteeseen kuuluu yhä taikoja, joiden avulla on aikoinaan ennustettu tulevaa sulhoa tai onnea. Savonlinnan alueella juhlitaan monin paikoin aktiivisesti. Esimerkiksi Saimaan rannoilla ja luontokohteissa järjestetään perinteisiä juhannustapahtumia ja kokkoja. Suomalainen juhannus yhdistää mökkeilyn ja luonnon. Juhannusta vietetään kesäpäivän seisauksen aikaan, jolloin luonto on vehreimmillään ja yötön yö tarjoaa ainutlaatuisen valoisan tunnelman. Juhannuskokko, perinteinen veden äärellä poltettava kokko. Huomioi aina metsäpalovaroitukset. Kuivalla säällä kokon polttaminen voi olla kiellettyä tai vaatii erityistä varovaisuutta. Sauna ja uinti. Mökkisauna on juhannuksen sydän. Saunomisen lomassa viilentyminen luonnonvesissä on suuri osa kokemusta, mutta vesillä liikkumiseen ja uimiseen tulee aina yhdistää turvallisuus. Luonnossa liikkuminen. Yötön yö mahdollistaa vaeltamisen, kalastuksen ja retkeilyn mihin vuorokauden aikaan tahansa. Kukat ja taikausko. Perinteisiin kuuluu luonnon antimien hyödyntäminen, kuten saunavihdan tekeminen tai 7 erilaisen kukan kerääminen tyynyn alle taikoja varten. Vastuullisuus. Luonnon kunnioittaminen on tärkeää. Roskat kerätään pois ja pesuvedet, myös tiskivedet, tulee imeyttää maahan vähintään 30 metrin päähän vesistöstä. Savonlinnan seudulla, kuten Saimaan alueella yleensäkin, juhannus on vuoden suosituin mökkikausi. Vapaita mökkejä kannattaa etsiä aktiivisesti alueellisista matkailupalveluista ja vuokrasivustoilta, sillä varaukset tehdään usein kuukausia etukäteen. Juhannussauna ja uinti ovat suomalaisen keskikesän perinteisimpiä elementtejä. Saunaan liittyy vahvasti puhdistautuminen, rauhoittuminen ja koivuvihdan käyttö. Vilvoittelu luonnonvesissä tehostaa saunomisen rentouttavaa vaikutusta. Ota juhannuksen sauna- ja uintireissuilla huomioon seuraavat perinteet ja turvallisuusohjeet. Vihdonta ja tuoksut. Tuoreesta koivusta tehty vihta tai vasta on juhannussaunan klassikko. Se vilkastuttaa verenkiertoa ja tuo saunaan kesäisen tuoksun. Saunatajat. Kansanperinteessä juhannuksen löylyillä uskotaan olevan puhdistava ja onnea tuova voima. Saunaan on saatettu myös viedä kukkia ja yrttejä. Koristelu. Saunan voi koristella tuoreilla koivunoksilla ja kiuas kannattaa tietysti pestä ja tarkistaa ennen juhannusta. Harkitse kylmää vettä. Vaikka luonnonvesi tuntuisi kesäkuussa lämpimältä, äkkipysähdys kuumasta saunasta kylmään veteen voi aiheuttaa rytmihäiriöitä tai nostaa verenpainetta liikaa. Siirry veteen rauhallisesti. Alkoholi ja uinti. Juhannuksen suurin turvallisuusriski vesillä on alkoholin ja uinnin yhdistelmä. Päihtyneenä uimista ja saunomista ilman valvontaa tulee välttää. Tarkista pohja. Ennen kuin hyppäät laiturilta tai rannasta, varmista veden syvyys ja ettei pohjassa ole teräviä kiviä tai oksia. Nesteytys. Saunominen ja hikoilu poistavat kehosta nestettä, jopa litran per saunareissu, joten muista juoda runsaasti vettä. Sairastelu. Jos olet flunssassa tai tunnet olosi kipeäksi, saunaan ei tule mennä. Äkillinen lämpötilan vaihtelu rasittaa sydäntä. Juhannuskokko on perinteinen keskikesän juhlan rituaali, jolla on Suomessa pitkät juuret. Kokkojen polttaminen ajoittuu juhannusaattoon. Miksi poltetaan? Alun perin kokoomusolla pyrittiin karkottamaan pahoja henkiä ja tuomaan onnea. Nykyään se toimii ennen kaikkea tanelmallisena yhdessäolon keskipisteenä ja näyttävänä perinteenä. Mitä saa polttaa?
Kokoomusossa saa polttaa ainoastaan puhdasta, kuivaa puuta, kuten risuja, oksia ja käsittelemätöntä puutavaraa. Muovin, renkaiden, maalattujen tai käsiteltyjen puulevien polttaminen on ehdottomasti kielletty ympäristöhaittojen vuoksi. Turvallisuus ja luvat. Kokon polttamiseen vaaditaan aina maanomistajan lupa. Avotulta ei saa tehdä, jos metsäpalovaroitus on voimassa. Kokko on sijoitettava riittävän kauas rakennuksista ja metsästä, ja palopaikalle on aina varattava riittävä sammutuskalusto, kuten ämpäreitä ja vettä tai sammutin. Sytytysaika. Kokko sytytetään yleensä illan hämärtyessä, usein kello 20:00 jälkeen, jolloin sen loiste pääsee parhaiten oikeuksiinsa. Paikalliset tapahtumat vaihtelevat vuosittain, ja esimerkiksi Savonlinnan seudulla, kuten kaupungin yleisillä rannoilla tai lähiseudun matkailuyrityksissä, järjestetään yleensä yleisiä, kaikille avoimia juhannuskokkotapahtumia. Perinteiseen juhannuspöytään kuuluvat satokauden herkutuudet perunat ja silli, kesän ensimmäiset mansikat, grillattavat liharuuat, savukala sekä raikkaat kesäjuomat. Uudet perunat keitetään tillin kera ja tarjoillaan voinokareen kanssa. Kalapöytä. Keskeisessä roolissa ovat kraavisuolattu lohi tai siika, savukala, silli sekä keitetyt kananmunat ja tilli. Grilliherkut. Keskikesän iltaan grillataan makkaraa, entrecotepihvejä, broilerin rintafileitä ja erilaisia kasviksia, esimerkiksi kesäkurpitsaa, paprikaa ja parsaa. Jälkiruuat. Klassikoita ovat raikkaat mansikkakakut ja lettutaikinasta paistetut muurinpohjaletut mansikkahillon ja kermavaahdon kera. Olut ja siideri. Suomalaiseen yöttömään yöhön ja saunan jälkeen maistuvat perinteiset vaaleat laagerit, kesäoluet sekä raikkaat siiderit ja lonkerot. Valkoviini. Sillille ja graavikalalle sopii pirteä, hedelmäinen ja hapokas valkoviini. Roséviini. Erinomainen yleisviini noutopöydän runsaudelle ja grilliruualle. Alkoholittomat. Kotikalja, raikas vesi, marjalimonadit sekä jäätee ja moktailit toimivat erinomaisina janojuomina. Juhannuksen koristeet ammentavat luonnosta, valosta ja kesän vehreydestä. Perinteiset keskikesän koristeet ovat luonnonläheisiä, ja niitä on helppo loihtia itse tai hyödyntää valmiita elementtejä. Juhannuskoivut. Nuoret koivunoksat tai vitsat asetetaan ovenpieliin, portille tai sisätiloihin tuomaan raikasta tuoksua ja vihreyttä. Luonnonkukat. Maljakoihin kootaan näyttäviä kimppuja esimerkiksi koiranputkista, lupiineista, päivänkakkaroista ja ruiskaunokeista. Kukkaseppeleet. Päässä pidettävät tai oviin ripustettavat seppeleet sidotaan itse luonnonkukista ja heinistä. Suomen lippu. Juhannuspäivä on myös Suomen lipun päivä. Aattona lippu nostetaan salkoon kello 18 ja sen annetaan liehua koko juhannusyön yli. Valot ja lyhdyt. Tunnelmalliset ulkoroihut, kynttilät ja valosarjat luovat taianomaista tunnelmaa valoisana yönä. Juhannussalko. Rannikkoseudulla ja Ahvenanmaalla pystytetään värikkäillä lehtinauhoilla ja seppeleillä koristeltu juhannussalko. Kattaus. Juhlapöytää koristaa raikas kesäliina ja luonnonkukka-asetelmat, ja lautasliinoina voidaan käyttää vaaleita luonnonmateriaaleja. Juhannustaajat ovat perinteisiä suomalaisia uskomuksia ja loitsuja, joilla on pyritty varmistamaan naimaonni, tulevaisuuden näkeminen ja hyvä sato. Valoisan kesäyön uskotaan olevan taianomaista aikaa, jolloin luonnonvoimat ovat vahvimmillaan. 7 kukkaa tyynyn alle. Poimi juhannusyönä 7 erilaista kukkaa 7 eri niityltä. Aseta ne tyynysi alle, niin näet tulevan puolisosi unessasi. Alaston kastekylpy. Käy yöllä alasti kasteisella niityllä kieriskelemässä, jotta varmistat kauneuden, terveyden ja hyvän onnen. Kurkistus kaivoon tai peiliin. Kurkista pimeässä kaivoon tai katso peiliin kynttilän valossa keskiin. Tuleva sulhanen tai morsian ilmestyy veden tai peilin pintaan. Kiven kiertäminen. Juokse virsikirja kädessä 7 kertaa myötäpäivään pihan suurimman kiven ympäri. Tämän jälkeen tuleva puoliso näyttäytyy. Kokoomusosta ennustaminen. Juhannuskokon palamissuunnasta tai kipineiden määrästä on perinteisesti ennustettu naimaonnea. Mitä enemmän kipineitä, sitä enemmän sulhasia tai onnea. Vinkki. Juhannustaikoihin liittyy olennaisesti myös huumori ja leikkimielisyys, joten niitä kannattaa kokeilla pilke silmäkulmassa.